debiittilevy Ämpäreitä ja sirkushuveja, niin tuli 2018 pihalle, mutta koska ja miten Riesa sitten perustettiin? Me ollaan soiteltu niin oikeastaan tosi monta vuotta siis yhdessä ihan sieltä skidistä asti ja ollaan niin kaikenlaisia bändiprojekteja pidetty, että ollaan ollut niin vähän eri soittimiakin vaihdeltu ja kaikkea tällaista, niin on sillä tosi pitkää soittohistoria meillä taustalla. Ja se oli se 2018 juurikin, kun tämä bändi sitten niin pantiin siinä uskoon, että tuttuja ollaan oltu jostakin vuodesta 2005 ja siitä tähän päivään joskus laskin, että ainakin 10 eri bändiä ja projektia, missä vähintään 2 meistä on ollut, että pieneltä paikkakunnalta, että Kauhavalaasia syntyisin, niin siellä ei soittajia ihan hirveästi ollut, niin samat naamat kiersi bändistä bändistä. Tässä on itse asiassa niin hauskaa just toi, että sinä ekalla, siis Riesan ekalla levyllä Ämpäreitä sirkushuveja, siellä on ainakin yksi riffi, mikä on 2005 vuodelta meidän yhteisestä silloisesta biisistä, tai biisihköstä, miten se nyt sanotaan. Että, joo. Historia kulkee mukana tietyllä tapaa koko ajan. Mikä näistä 10 bändistä olisi sellainen maininarvoinen tai ehkä erikoisin tapaus? Mä ainakin haluaisin nostaa esiin siis nimeltä semmoinen, meillä oli tällainen kuin Tuhoisa toimintamalli. Siinä oli hyvä nimi. Siinä on hyvä nimi kyllä, niin sen nostaisin kyllä niin kuin ehdottomasti. Valtavan huonoja biisejä, mutta hyvä nimi. Joo, se oli niin kuin nimenä kyllä aivan niin kuin legendaarinen. Kyllä. Uusi levy Kauksen kämmenellä ilmestyy siis itse asiassa huomenna. Niin tämä edellinen levy, Olipa kerran Sikakylä, oli konseptilevy, niin millä ajatuksella tätä uutta levyä lähditte tekemään? No se oli niinku selvää, että ei haluta niinku tavallaan tehdä suoraa uutta konseptilevyä. Että tässä on kyllä niinku, on tavallaan taustateema, mutta jotenkin se kaaosjuttu sieltä tuli aika varhaisessa vaiheessa, että siitä, se on tietynlainen pointti oli, että niinku paikalla ei pysytä hetkeäkään ja niinku sanotuksissa esimerkiksi, jos huomasin, että tavallaan syvennän ensimmäisen säkeistön niinku juttua toisessa säkeistössä, niin pois, että eteenpäin seuraava aihe, että tavallaan se semmoinen kaoottisuus, se oli se, mitä haettiin. Musiikillisesti ei sitä varmaan sillä lailla niin kuin hirveästi suunniteltu. Ei, sehän on aika lailla niin, että kun sä aiheen annat, niin sitten niitä rupeaa tulemaan sinne itsellänsä ja osa karsitaan pois ja osa jää. Ja et se on biisi kerralla. Aika spontaaniahan se on meidän biisin teko. Soundeista ehkä niin kuin, just kun oli Sikakylä, niin siinä oli vähän tollainen, voisi sanoa, että kevyempi kokonaissoundi, mutta nyt haluttiin niin kuin tällainen tosi räkäsempi ja vähän niin kuin rikkinäisempikin soundi, voisi sanoa näin, että siinä on niin ihan tietoisesti haettu sellaista vähän niin kuin, ei niin ehkä laadukasta, jos sanotaan näin. Että, mutta se oli sadistihumppasin, kun oli tosiaan siitä oli tämä, että tuli ensimmäinen miksaus, niin palautet, mitä annettiin miksaajalle, oli, että liian hyvä soundi, että pitää olla paskempi. Hän oli ihmeissään, mutta teki paskemman ja sitten se oli hyvä. Joo, edellisestä levystä on kuitenkin pari vuotta aikaa, niin miten näitä ja milloin näitä uusia biisejä on kirjoitettu ja nauhoitettu? Se oli oikeastaan aika lailla, no siis niin kuin sanotusteema oli olemassa jo siinä kohtaa, kun Sika kyllä sitten ilmestyi. Ja kyllä me aika nopeasti siitä ruvettiin tekemään, mutta nyt oli niin kuin pointtina oli se, että me tehtiin niin kuin siis koko levy valmiiksi. Että viime heinäkuussa taidettiin saada niin kuin viimeiset miksaukset, koska Sikakylällä oli se, että kun me tehtiin sitä niin kuin biisi kerrallaan ja sinkku kerrallaan, ja meillä tuli joka vitun välissä kiire. Siis niin kuin, että deadline puski, ja siinä oli aina sitten tuli jotakin pientä säätöä. Että siinä oli niin kuin, joka ikinen sinkku oli niin kuin ressaava. Ja sitten itse levy vielä päälle, niin nyt päätettiin, että tehdään koko paketti valmiiksi ja sitten katsellaan niin kuin vasta niin kuin ennen kuin julkaistaan ekaakaan sinkkua. Että se on ollut sillä lailla
huomattavasti rennompaa kyllä tämä, mutta se taas toisaalta myös huonona asiana se, että niin kuin vähän niin kuin pääsi jo irtaantumaan levystä. Joo, se on niin kuin meille tavallaan, niin kuin, en nyt voi sanoa, että vanha levy tietenkään, mutta siis sillä että on sitä aikaa, kun on tosiaan tehty nyt tietyllä tapaa tässä, mutta kyllä nyt niin kuin kuulee ihmisten palautetta noista singleistäkin koko ajan, niin kuin, kun on julkaistu, ja sitten se tavallaan herää niin kuin itselläkin henki uudestaan, niin kuin, että ai niin, tosiaan, että joo, kyllä, ja sitten kun muut kuulee se ekan kertaan, niin siihen samaan flowhun pääsee, että kyllä niin kuin sillä tavalla. Jos kyllä siihen sinne onneksi pääsee takaisin, siihen levyyn, siihen maailmaan vaikka sieltä. Vähän on ollut ajatukset jo seuraavassa. Nyt taas tätä. Joo, kyllä tuossa viikko sitten pidettiin bändiriä, nyt kun meillä on nyt huomenna striimi sitten levyjulkaisupäivänä. Soitetaan koko levy alusta loppuun, niin nyt huomasi viikko sitten reeneissä, että vitsi kun aivan niin kuin soittaa sekaan kertaa näitä tiettyjä biisiä. Että meni niin päin vittu. Niin, että joutui kyllä oikeasti vähän treenataan niitä oikeasti. Että. Mutta niin, niitä oppi kyllä sinne samalla sitten taas arvostamaankin eri lailla. Joo, on saanut vähän semmoista etäisyyttä, että ehkä pystyy vähän kuuntelemaan silleen, niin kuin, ei nyt tietenkään täysin, mutta vähän niin kuulijan korvin. Ja aika hyvä levy on. Vaikuttiko tämä pandemiatilanne teidän levyntekoon mitenkään? Ainakin oli jo aikaa tehdä. Niin, tein sen varmaan oikein muuten kuin tosiaan. En mä usko, että siitä olisi tullut mitenkään erilaista levyä, oli pandemia tai ei. Ehkä me lähdettiin siihen nopeammin kiinni, sanotaan näin, että muuten olisi saattanut mennä, että se olisi tullut tosiaankin sen 2 vuoden päästä. Nyt on puhutaan niin kuin 1,5 vuotta siitä, mutta että kun ei ollut keikkaa, niin sitten varvettiin heti tekemään sitä seuraavaa. Että ehkä sen verran, mutta en mä usko, että se niin kuin olisi erilaista levyä tullut. Ei. Siihen se, niin kuin. En usko kanssa. 1,5 vuotta ehkä aikaa saatiin niin kuin sillain kiinni. Oliko tuo julkaisunkaan siitä niin kuin pelaamista, että missä vaiheessa julkaistaan, että, tota, että tämän pandemian takia just, että vaikuttiko se tähän julkaisuajankohtaan, että nythän tietysti niin ensi kuun alusta niin hommien pitäisi aueta taas? No ei siinä mielessä, että enemmänkin oli se, että mietittiin, että julkaistaanko se niin kuin loppuvuodesta vai nyt alkuvuodesta, niin me ajateltiin, että kun säästettiin se tänne alkuvuodelle, niin tavallaan levy, kun ne on yleensä aina levyt on kuitenkin sen julkaisuvuoden levyjä, niin ehkä tämä levy saa tavallaan nyt vähän niin kuin pidemmän ajan. Joo, mä olla en tuore, mä että silleen, että jos se olisi julkaissut marraskuussa, niin se olisi nyt jo viime vuoden levyjä. Että se sitä mietittiin, mutta sekään ei ollut suoranaisesti pandemiasta kiinni. Joo, kyllä tässä on keikkailtu sitten kuitenkin, vaikka niin kuin pandemia on ollutkin, että viime kesänä oli niin kuin sanoisin, että kuitenkin meidän parhaimpia keikkoja, mitä on niinku ollut, että siinä oli Numminokin tämä pienimuotoisemman Numminokin keikka muun muassa, ja sitten oli Kotka Open Airia, ja nyt oli tässä joulukuussa oli 2 keikan tämmöinen pikkukiertue meidän mittakaavassa, siinä oli ruoskayhtiötä lämmättiin, niin kyllä tässä niinku keikkailu on silti tehty samaan aikaan, että, ja hyviä niin kuin konseptia elämyksiä on ollut. Että. Niin, että kyllä niin kuin viime vuoden keikoista voi sanoa kyllä, että niin kuin laatu korvas määrän. Että. Onneksi pyydettiin. Itsellä oli motivaatio hyvin nollassa niin kuin lähteä kyselemään. Ajattelin, että niin kuin vittuako niitä sopia peruttavaksi. Mutta sitten onneksi oltiin sitten meihin päin yhteydessä ja saatiin nuo 5 keikkaa, kun me soitettiin. Ja kaikki oli todella hyviä. Mitäs sitten tämä kesä, että miten paljon tätä kesää niin ollut mahdollista suunnitella eteenpäin? Aika niin kuin samoilla meiningeillä, että nyt vähän niin kuin alkaa silleen tuntua, että nyt ehkä jo uskaltaisi niin kuin ihan tosissaan ruveta kyselemään. Että nyt on maaliskuussa on tämä Rytmikorjaamon keikka, jossa lämpäämme kotiteollisuutta, mutta se on tällä hetkellä niin kuin ainut varma, että jotakin alustavaa puhetta, mutta katsotaan. Toivottavasti saisi niin kuin jonkunnäköisen. Semmoinen tiivis rupeama olisi aika kiva. Niin kuin jonkun. Joo, pikkukiertue. Joku semmoinen se olisi. Mutta katsotaan. Toivotaan. Mainitsit tämän kaos-teeman ja tämän eteenpäin menemisen, mutta sieltä löytyy myös tämä sinkkubiisi Saatanan sammakko ja
löytyy se sammakko siitä levyn kannestakin, että mistä tämä teema sitten on tullut. Se oli hyvin vahinko ja mun sanottaminen on ehkä muutenkin semmoista, että aika niin kuin pienellä filterillä annan tulla, mutta tällä levyllä ehkä niin kuin kaikista niin kuin eniten tehnyt sitä tietoisesti, että ei ole niin kuin, on välttänyt suunnitelmallisuutta ja siis sieltä tuli se laini, ei tämä avauslaini, että missä oli, tai eka säkeistön kohta, että ei sammakko sovi sinttien sekaan, sen kurnutus yli kuuluu, niin en tiedä mistä se tuli, mutta se tuntui hyvältä. Ja sitten se lähti vähän laajenemaan, sammakosta tuli tämmöinen symboli tämän levyn ehkä niin kuin keskushahmolla, joka on ulkopuolinen, koska ei sovi tavallaan vallitsevaan valtavirtaan johonkin. Ja niin, se oli helppo saada visuaaliseksi, että sieltä se lähti.